Moro, tässä on Pete. Ja Heikki, morjens. Ollaan Mustan kuin lapset ja sä katsot Kaos Cineä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos Cinen lukijoille ja videoiden katselijoille. Me ollaan täällä Holiday Innissä Helsingissä tänään ja meillä on Pete ja Heikki vieraana Mustan kuin lapset -yhtyeestä. Moro, mitä kuuluu? No, mites tässä? Ehkä kevättä kohta mennään, että katsellaan. Keikkoja tulee ja 30-vuotisjuhlaa vietellään. Uutta EP:tä ensi kuussa. Kyllä, teillä on niin kuin aikamoinen vuosi, kun on juhlavuosi. Joo, tämä on kaikki rakennettu vähän sen varaa, että tulee uusi EP ja tulee keikkoja. Ja mehän ollaan muutama vuosi oltu ihan hissukseen nyt, niin säästettiin paukut tälle vuodelle sitten. 30 vuotta. Minkämoisia ajatuksia tuo luku herätti, kun tajus, että siitä on 30 vuotta todella, kun bändi on pantu pystyyn? No, enimmäkseen nämä fiilikset on käyty läpi jo, kun me julkaistiin meidän debiuttilevyn 20-vuotisjuhlapainos viime vuonna. Ja sitten joutui käydä läpi sitä, mitä tehtiin 20 vuotta sitten. Ja siitäkin on niin älyttömän pitkä aika, että ei edes uskalla ajatella 30 vuotta, mutta meillähän meni vajaa 10 vuotta, että me saatiin debiutti ulos. Minkälaisia niin kuin muistoja sulla on noihin bändin varhaisiin aikoihin liittyen? Hyviä. Et se oli se homma enempi semmoista kaveritouhua. Ja toki se on sitä edelleenkin, mutta nythän meillä on kumminkin on, ihmisiä on haettu ilmoitusten kautta bändiin ja on tullut ja mennyt lukkoja. Alun perin me oltiin ihan sama kaveriporukka. Suurin osa oli luokkakavereita, vanhoja keskenänsä. Ja kukaan ei osannut mitään, mä tiedän osaako edelleenkään, mutta silloin ainakin se oli täysin selvää, että kukaan ei osaa mitään, että lähdettiin ihan nollapisteestä rakentaa bändiä. Oliko teillä jotain niin kuin siihen aikaan jotain isoja esikuvia, mihinkä niin kuin te lähditte rakentamaan sitä touhua? No, me lähdettiin alun perin ihan 90-luvun ensimmäisillä vuosilla Hautalan Mikon kanssa soittelemaan. Ja meillä oli niinkin komeita esikuvia kuin Sored Road ja Sitter Limited ja vastaavat. Okay. Eli koska soittotaito ei ollut, mutta me haluttiin vaan pitää hauskaa ja helvetin muista meteliä, niin näiden esikuvien kautta me saatiin niinku rohkaisua siihen, että ei me oikeasti tarvitsisi osata mitään, että tämä on ihan hauska niinku lähteä kokeilemaan. Mutta sitten totta kai sitten, kun Tammisen Pete ja Kinnusen Kari tuli mukaan ja alettiin pikkuhiljaa miettiä ihan niinku oikeita biisejä ja muuta, niin ne oli nämä perinteiset, mitä kaikki kuunteli, metallikat ja vastaavat. Että toki mikään niistä bändeistä ei soittotaidon puolesta ole meidän niin kuin tavoitettavissa siihen aikaan, mutta ne antoi kuvaa, mitä me halutaan kanssa tehdä. Vakavoituko se homma niin kuin siinä vaiheessa vai pidettiinkö se niin kuin koko ajan kuitenkin semmoisena tavallaan hauskanpitona? Vai tuliko siihen jossain vaiheessa semmoinen niin kuin vakavuuskin mukaan? No, se oli oikeastaan 96. Julkaistiin kunnossa loppuun demo ja Klaus Fleming soitti sitä Metalliliitossa ja me huomattiin, että jengihän alkoi puhua siitä. Silloin se oikeastaan niin kuin ekan kerran tuli, että tavallaan, että me ollaan niin kuin bändi. Sitä ennen me oltiin pelkästään kaveriporukka, mikä mesossa jossain autotallissa. En mä tiedä, muuttuiko se vakavemmaksi, mutta että ainakin meillä alkoi olla selkeämpi visio, mitä me halutaan olla. Kun miettii nyt 30 vuoden aikana, niin kuinka paljon on niin kuin metalliskene muuttunut niistä ajoista, kun te aloititte? Oliko silloin mitään niin kuin potentiaalisia keikkapaikkoja vai järjestettiinkö niitä keikkoja vähän niin kuin missä niitä pystyi vain järjestämään? No, onhan se muuttunut ihan älyttömästi. Ja ehkä suurin ero on se, että tälle lahtelaisena mä voin sanoa, että Lahdessa on kasisali. Tämä oli silloin hyvin kuuluisa keikkapaikka. Niin yhden illan aikana siellä oli punkkia ja rockia ja metallia. Ja, okay. Ja siellä oli tosi, se jengi oli niin kirjavaa. Nykyään kaikki on niin kauhean tarkkaan genre määritelty, että eihän mekään niin kuin, mä edelleenkin haluaisin esimerkiksi, jos meillä on oma keikka, että meillä on lämpäri toisa tai muuta genreä. Okay. Todella harvoin se onnistuu. Kyllä melkein aina on sitä, mitä oletetaan, että meillä voisi lämpärinä olla. Se on, toi on aika mielenkiintoinen pointti, koska mä oon ollut joskus keikalla, missä on soittanut 4 death metal bändiä peräkanaa. Se on just se, mitä mä tarkoitan. Ja mun korvat on siinä niin kuin
pääesiintyjen kohdalla jo niin täynnä sitä death metallia, että se on hyvin useasti päätynyt siihen, että mä oon kattonut sitä pääesiintyjä 2 tai 3 biisiä ja lähtenyt jopa joskus pois sieltä paikalta. Joo. Joo, se on ihan totta. Tuossa oli, mä kävin itse kanssa katsoa, tuossa ennen koronaa oli toi, oli Death Angel, oli Exodus ja oli Testament. Joo, kyllä. Olin oli myöskin niin, itse siellä. Se oli jotenkin se Death Angel yllätty tosi positiivisesti, se oli hemmetin hyvä veto. Kyllä. Mä en ennen nähnyt sitä. No Exoduksen olin nähnyt, mutta sitten kun Testamentti tuli, ja tuntui, että voi vitsi, se niinku fiilis meni silleen, että ei vitsi, ei jaksa enää katsoa. Että se oli niinku jo liikaa, se oli niinku ihan... Joo, ja varsinkin kun on tyyliltänsä kuitenkin joo, aika lähellä joo, toisiaansa, ettei ne nyt mene kauhean kauaksi. Niin, joo, niin, ja sitten se oli hauska, kun siinä oli se, että kun ne veti niinku ihan helvetin tiukasti nämä Death Angel ja Exodus, totta kai sitä vanhan liiton rässi enemmän sitten Testamentti tuli, se tuntui, että se vähän oli sellaista niinku jo poppia siihen, kyllä, vähälle siihen, mutta no joo, tämä on tätä, että se itsekin muistaa, kun soitteli eri bändeissä Lahdessa, niin olihan siellä niitä iltoja, se oli ihan kenret sekaisin. Joo, mulla on jäänyt mieleen yksi ilta, kun eka oli Tehosekotin soitti alkuillasta, Otto piti jotain puheita lavalla. Sitten tuli Apulanta soittaa Misfitsiä ja sitten on Nekrypsy illan lopuksi. Niin. Okei, no se siis, on ollut aika hyvällä. Hyvällä. Se on niinku, mä tykkäsin siitä. Joo. Jäikö sinne jengi kattoissa Nekropsia vai lähtikö jengi Apulannan jälkeen pois? Kyllä sinne jäi, koska sitten on taas se tavallaan se... Jokaisella siinä... oli ne omat fanit ehkä, jotka oli tullut katsoa, mutta ne katsoi myös sitten sitä... Jotkut oli koko illan, jotkut tuli ehkä sitten katsoa vaan sitten lopuksi sitä, mitä ne oli tullut katsoa. Niin, niin, kyllä. Enemmän sellaista sitten. Ja toki suurin osa oli pihalla juomassa... Kiljua. Kiljua. Se kuului vissiin siihen ajan kuvaan jollain lailla. Se oli just sitä. Bändihän tosiaan alkoi 93 ja vuonna 2007 tuli viimeinen laulu Kuolemasta ja sitten se niin kuin stoppasi siihen homma. Joo, me muotoiltiin se asia silloin niin, että me jäämme määräämättömän pituiselle tauolle. Kyllä. Me ei lopetettu, vaikka kyllä sitä niinkin otsikoitiin. Mutta. No kun mä koitin sitä nimittäin tuossa selvitellä kans, kun tein tähän jonkunnäköistä taustatyötä, niin se oli vähän niin kuin semmoinen, että mäkään en jopa tiennyt noista, mitä mä luin, että loppuko se vai jäikö se paussille. Joo, kyllähän jos totta puhutaan, niin onhan me niin kuin varmaan ajatuksena, että me lopetetaan, mutta että silloin se tuntui jotenkin, että me tehdään tämä asia näin, jos kumminkin jossain vaiheessa. Ja kyllähän me 7 vuoden jälkeen sitten taas innostuttiin kyllä aloittaa. Mutta silloin 2007 se tuntui vaan, että se oli niin kuoluttu, niin loppuu se. Et me tehtiin se päätös jo ennen kuin me äitettiin viimeinen laulu Kuolemasta. Okay. Ja idea oli, että meillä on nyt nämä biisit, tehdään ne pois, ettei jää sitten harmittaa, että meillä on matskua, mitä ei ole julkaistu. Mihin se niin kuin tavallaan loppui? Loppuiko se vaan niin kuin siihen, että koitte, että ei niin kuin asiat edennyt mihinkään päin, että junnattiin paikallaan vai tuliko niin kuin ihmisille muita prioriteetteja elämään vai mihin se niin kuin tavallaan tuli se paussi? Kyllä se varmaan, ei meillä koskaan ollut isompia odotuksia, jos nyt ei lasketa ihan alkuvuosia, niin tämän meidän musiikin menestyksen suhteen. Tämä on enempikin ollut semmoinen harrastus- ja terapiamuoto. Kyllä. Vaan se oli enempi sitä, että niin kuin Mikko sai lapsia ja Tammisen Pete asui Tampereella ja eikä oikein jaksanut enää käydä reeneissä. Ja itselläkin tuli vähän semmoista kyllästymistä koko hommaa kohtaan. Et oikeastaan Hannisen kanssa, joka oli sinun basistina, niin oli ainoa, joka olisi halunnut viedä asioita eteenpäin. Joo, mutta sekin ehkä, että hän oli ollut vasta muutaman vuoden bändissä. Niin, silloin oli vielä nuoruuden intoa. Niin, se oli sitä, mutta se oli silloin ihan oikea päätös. Ja itse asiassa siitähän me sitten... Se ei ollut missään vaiheessa, että mä en olisi halunnut soittaa, vaan että mä halusin soittaa jotain muuta. Okei. Ja mulla oli se akustinen ajatus jo silloin, ja mähän perustin sitten Talvaranta-projektin, mihin piiparin Heikki tuli soittamaan kitaraa. Joo. Minä vuonna se oli? 2008. Oliko se 2008? Joo. Me tehtiin niitä, eihän me niitä julkaistu oikeastaan omia EP-muodossa vissiin. Yritettiin jonnekin tarjota kait, muistaakseni. Joo, mutta se ei sitten ottanut oikein tulta allansa. Meillä oli siinä Lautalan Antti, joka lauloi myöskin Morfiin siivet kappaleen, ja Mallisen Jukka, joka on soittanut viuluja monella meidän levyllä. Pääsin okay. Muistaakseni se yksi biisi sinne jonnekin, mikä kokoelma se oli se? Joo,
espanjalainen. Mitä kukaan ei tule ikinä löytämään, mutta yksi biisi on julkaistu jollakin kokoelmalla. Niin kuin, ja meillä on ihan oikeat printtiversiot kyseisestä kokoelmalevystä. Okei. En tiedä, missä sitä on ikinä myyty tai mitään tällaista, mutta se oli... Ja se on jaettu jonkun makasinen mukana sitten ehkä. Ehkä, mutta se oli... Paljon mahdollista. Se oli kyllä jotenkin sellainen hassun hauska levy muutenkin, että siinä oli hyvinkin erilaista kamaa ympäri maailmaa kerätty sille levylle. Ja me oltiin vissiin ainoat suomalaiset siinä. Okei. Ja me vähän aluksi muistaakseni mietittiin, että mitähän tästä edes tulee, kun se kyseli silloin se... Eikö sä asunut kumminkin Suomessa se nainen? Se oli joku varmaan espanjalainen mies tai jotain vastaavaa, niin se vaan kysyi, että haluatteko lähteä mukaan. Mä sanoin, no miksi? Ei meillä ollut mitään syytä, miksi ei olisi lähdetty, mutta ei siitä sitten niin, no en muista, täytyisi perehtyä uudestaan asiaan. Mutta sitten 2010 alettiin hiljalleensa kai. Menikö siinä niin kuin 4 vuotta, kunnes niin kuin mitään ilmoiteltiin, että vähän tavallaan niin kuin kai seilattiin jossakin kulisseissa jollain lailla, vai mitenkä toi on mennyt toi ajanjakso? Joo, mulla oli siinä semmoinenkin bändi kuin September Wolf, ja ne soitettiin pääasiassa Helsingissä ja Lahdessa jotain keikkaa siinä välimaastossa, mutta Turussa järjestettiin TV:n hautajaiset. Joo. Ja mä olin Heleniuksen Jussin kanssa, joka oli siis järjestäjänä Metallihelvetin kaveri, niin oli yhteyksissä, että voitaisiin September Wolfin kautta tulla soittaa. Sitten Jussi vähän arpoi, että no katsotaan, kukaan ei tiedä bändistä yhtään mitään. Sitten jotenkin se kääntyi siihen, että no mitä jos Mustankun lapset soittaisi ihan tämmöisen yhden spesiaalikeikan vaan. Sitten sitä vähän mietittiin, että no miksei. Eihän se kaikki ole hengissä, niin se kai se suurin kriteeri on, että kyllä homma onnistuu. Sitten siinä tuli pientä henkilöstön vaihdosta sitten siinä vaiheessa, kun sitä miettiin. Ja... Niin, se oli mun eka keikka bändissä silloin. Että Heikki tuli silloin niin kuin tavallaan vakijäseneksi, vaikkei bändi sen enempää sitten vielä aktivoitunut. Jäikö se sitten niin kuin siinä vaiheessa siihen vai jäikö se jotenkin niin kuin kytemään? Vai mitä, tuliko siinä niin kuin pari vuotta välistä ei tavallaan niin kuin ajateltukaan bändiä, että se vaan jäi siihen yhteen keikkaan? Vai miten tämä niin kuin loppujen lopuksi... Kuvio meni tavallaan, että päätettiin taas ilmoittaa, että hei, nyt taas soitellaan. Joo, eihän meillä muuta ollut. Se oli ihan tarkoituskin, että se on vain yksi. Joo. Sittenhän se meni just niin kuin sanoit tolleen aika hyvin, että siinä se pari vuotta meni. Sitten Pete sanoi, että mitäs jos, että olisi vähän niin kuin uutta biisiä ehkä tekeillä ja kokeillaanko. Ja... Kokeiltiin me ihan kahdestaan ensin, en mä muista. Mikään sen tarkemmin muista, mutta 2014 me sitten... Saatiin idea, että tehdään ihan pien minikiertue ja katsotaan, miten porukka vastaa. Villehän tuli silloin bändiin, Pelkosen Ville. Ees tuli 2015, Hanninen oli vielä sen 2014. Hanninen oli totta, joo. Se oli sen verran railakasta menoa, että se sitten, totta. Sitten vaihdettiin vähän basistia sitten. Joo, silloin oli se Steel Festin keikka oli ja sitten oli se Arkun tuuletusrundi oli silloin. Joo, kyllähän siinä alkoholi vei kaikkia, mutta joitakin vähän enemmän. Okei, se oli aika heviä aikaa. Se oli kosteita aikaa. Joo, se sen Steel Festin jälkeen me sitten mietittiin, että kun se piti olla vain sellainen arkun tuuletusjuttu, vähän niin kuin, että siinä on se kevät. Joo. Ja siitä meni vissiin taas hetki. No siitä lähti se kipinä, että mitä jos sitten lähdettäisiin ihan niin kuulta matkua. Mutta meni siitäkin vielä sillä, että ajateltiin, että no, kun eikö se muista, mehän myytiin se taustalakanekin pois ja ai niin joo. Toki alkoholi oli siihenkin varmaan osunut. Sehän meni kaupaksi sitten ja no ei mitään, sitten piti tilata uusi plakaatti taas. Joo, mutta kyllä se siitä, niin kuin, siitä sitten lähti kohti uutta nousua. Kyllä, kyllä. Ja nyt tulee Suruaika EP maaliskuussa pihalle, jossa on 4 biisiä, korjatkaa jos olen väärässä, mutta uudelleen sovitettuna. 3 uutta biisiä, sitten on Morfiin siivet niin se on, uudelleen joo, se on sovitettu. Äänitetty ja sovitettu ja hyvinkin kansainvälisellä kattauksella. Että kyllä. Laulaja on Argentiinasta ja rumpali Italiasta, kitaristi basisti Norjasta, viulisti pianisti Ranskasta tai Saksasta ja yksi kitaristi on Suomestakin. Okei, mistäs tämmöinen idea niin kun lähti liikenteeseen? Se lähti... Eikö se ollut tehnyt coverin siitä?
Joo, se lähti itse asiassa Pariisista joulukuussa 2021. Tapasin Caroline Salmonan, joka oli Kruunulevyllä vierailemassa. Hän on siis ranskalainen, mutta asuu Saksassa. Ja itse asiassa Heikki hänet löysi vierailemaan Kruunulevylle. Joo, se oli sillä, että se Caroline oli tehnyt Instaan coverin. En muista mistä biisistä. Hän tekee paljon muiden bändien, niin kuin soittaa viululla siihen omia juttuja. Joo. Ja sitten Peten kanssa mietittiin silloin, kun Kruunua tehtiin, että olisi kiva saada joku viulisti. Jukka ei silloin, en muista miten kuvio meni, mutta ei hän ollut tulossa ei sitten soittamaan niin käytettävissä. Niin. Peter, laita viesti tälle Carolinelle, että katsotaan. No, hänhän innosti ihan täysillä. Että. Okay. Ja siitä se sitten lähti tosi hyvin. Hoiti hommat ja edelleen hoitaa hommat hyvin, että hyvä viulisti ja talentti, ettei mitään. Että. Joo, me sitten tavattiin Pariisissa ja alettiin juttelemaan, tai me itse asiassa ehdotin, että olisi tämmöinen biisi kuin Morfiin siivet, että olisi makea, jos tekisi ihan pianolle ja viululle semmoisen kauniin pienen lyhyen pätkän, ja Caroline innostui siitä, ja sitten se tuli semmoinen lumipaloefekti, että mitä jos siihen ottaisi sitten laulajan mukaan. Näinhän näissä yleensä pakkaa käydä, että sitten tämä projekti pakkaa vähän kasvamaan. Sitten olisi kiva, kun siellä saisi rumpaliin, mutta eihän rumpali voi ottaa siellä basistia. Ja kyllä, kyllä. Sitten he tekivät keskenänsä coverin, mikä löytyy YouTubesta. Ja sitten me oltiin varmasti kaikki siitä tosi mehuissamme. Ja ajattelin, että kyllä tämä melkein täytyisi levyttääkin. Kyllä, kyllä. Ja sitten loppu on historiaa. No teillä on tulos nyt myöskin juhlakeikkoja, niin tuleeko olemaan settilista jotenkin spesiaali? Niin, mitä siitä voisi sanoa? Uskotaanko sitten vielä puhua? Onko siinä mitään sellaista? No, kyllähän tietyt vakkaribiisit täytyy pitää. Kyllä, ne on varmaan ne aina, mitä fanit haluaa kuulla. Niin, tuosta on hauska, kun Ikaroksesta on tullut varmaan se meidän Enter Sandman nykyään, että se on sellainen, mikä niinku tuli ihan vahingossa ehkä. Että sitä niinku, ja mä luulen, että sitä kautta on tullut niinku uusia fanejakin. Kyllä. Kun on ehkä, mitä mä oon itse huomannut noista nuorista ihmisistä, että ne kuuntelee hyvin paljon vaikka Spotifysta, ne ei kuuntele kokonaisuuksia. Eihän ne kuuntele kuin yksittäistä biisiä niin, nykyään. Niin siinä saattaa olla se Ikaros just vaikka soittolistalla ja bändistä ei tiedä sen enempää biisejä. Kyllä, se on noiden palveluiden tavallaan se hienous. Niin, että sieltä sitten voi tavallaan niin kuin vahingossa, itsellekin on tullut uusia tuttavuuksia ihan vahingossa, kun on kuunnellut jotain. Kyllä. Ja se ei ole mun mielestä ollenkaan huono homma, mutta että se nyt tietysti settilista rakentuu varmasti niistä vanhoista klassikoista ja ehkä täytyy ottaa uuttakin mukaan. Joo, kyllä me on aina yritetty pitää, että siellä on sekä sitä 90-luvun tuuttausta ja sitten näitä vähän tuorempia ralleja. Ja miltä siinä käy sitten niin, että soittakaa se ja se, no eipä se olekaan settilistassa. Ainahan se on. Joo, laulu Mustan variksen on ollut yleisön kestosuosikki 90-luvut lähtien ja me ei ole soittu sitä ikinä. Joo, eikä varmaan soita vieläkään. Eli turha odottaa sitä. Miltä näyttää tulevaisuus noiden keikkojen jälkeen? Minkälaisia niin kuin pläänejä teillä on? Aletaanko tekemään niin kuin uutta musaa lisää vai miltä näyttää tulevaisuus tällä hetkellä? Tulevaisuus on ihan täysin auki. Me mennään ihan vuosi kerrallaan ja tämä on nyt tämä vuosi aikalaan suunniteltu ja sitten katsotaan loppuvuonna, että mitä tapahtuu. Kyllä. Et kyllä siinä niin kuin, se on ehkä sellainen turvallisin plääni nykyään ollut se, että et mennään niin kuin tavallaan, jos on levy tehty, niin mennään ne keikat ja sitten katsotaan, mikä on fiilis. Onko takki tyhjä vai onko vielä repussa ideoita sitten. Ja sitten niin, jos on, miksei. Sitten pidetään taukoa, jos ei ole. Et ei sillä, että jos rehellisesti sanoo, niin kyllähän meilläkin niin kuin on totta kai paljon muutakin tuossa ympärillä. Tämä ei kumminkaan niin kuin ole vielä harrastusta pidemmälle mennyt sillä, että ei elantoa saa, niin pakko saa aina miettiä ne prioriteetit välit johonkin muuhun suuntaan. Ja ehkä se on noin parempikin silleen, että se ei mene niin stressaavaksi. Joo. Ja kyllä mä sen sanon, että meillä on varmasti faneja, ketkä meitä odottaa keikoille ja on saanut musiikista intoa ja ehkä toivoakin jopa. Ja sen kyllä. Lailla, niin
kohtaamisia, mitä nyt on keikkojen jälkeen ihmiset tullut kertoa tarinoitaan, niin kyllä siellä kovinkin juttuja on ollut. Joo, voin sanoa, että on todella traagisia tarinoita tullut vastaan, että mä oon hirveän ylpeä, että ihmiset on saanut toivoa. No mä rupesin miettimään, että teillä varmaan on semmoinen bändi, että jengillä on tarinoita niihin joo, liittyen. Joo, niitä on paljon ja ne on totta kai jokainen oma tarinansa, mutta että kyllä viime keikalkin tuli niin pysäyttävä juttu, että joutui vähän aikaa niin kuin ihan itsekin hiljeneen, mutta... Joo, ei ne mihinkään kivoihin kesäpäiviin liity ne tarinat. Ei että, varmaankaan. Että sieltä niin sitten elämän varjopuolilta sitten löytyy niitä tarinoita, mutta sitä kautta, että on käyty jossakin siellä syvällä, niin on tavallaan noustu kyllä siihen, missä... Niin kuin, että lopputulos niin on kuitenkin positiivinen, vaikka on käyty pohjalla. Joo. Joo, kyllä. Tai sitten on frendi kuollut ja sukulainen kuollut tai... Morfiinisiivet oli varmasti monelle sellainen biisi aikana, että... Joo, se on ihan käsittääkseni hautajaisissakin soitettu kappale. Että... Joo, se on varmaan vaikuttanut aika monella niin kuin jollain lailla elämään, voisin niin, kuvitella. Se on sitten, uusi versio tulee, niin katsotaan löytääkö se kansainvälisen polun sitten. Joo, tämä uusi versio on nyt espanjaksi esitetty, eli nyt lähdetään sinne päin maailmasta. Kyllä, kyllä, kyllä. Hei, iso kiitos kummallekin ajasta haastattelun kiitos kanssa ja kaikkea hyvää tähän juhlavuoteen ja tulevaisuuteen. Haluatteko sanoa vielä jotakin Kaaostinen lukijoille loppuun? Eipä varmaan sen pidempiä kuin kuunnelkaa tuleva EP, järkyttykää sen monimuotoisuudesta ja tavataan keikoilla. Jep, samoihin sanoihin, että keikoilla nähdään. Morjens. Kiitos.